tän asu videon muodossa. Eli päässä mulla on H&M villapanta. Tää on eri kuosia, mulla oli myös se harmaa. Sitten on Zaran aurinkolasit. Ja tämmönen valkoinen ihana chiffonkipaita, jossa on tämmöiset yksityiskohdat rusetti muodossa. Ja sit siinä on kultaiset tommoset klipsut. Tää on aika nätti ja tyttömäinen. Ololla roikkuu Chanel, of course. Ja sitten mennään, katsotaan miten mä saan tän alapuolen. Elikkä farkut on Zaraa myös. Noin. Ja kengät näkyy ehkä noin. Nää on Jeffreyt. Mä sain nää viime jouluna mun pikkusiskolta joululahjaksi. Ja mä en oo vielä kertaakaan käyttänyt näitä. Ne on vaan jäänyt käyttämättä. Nyt mä ajattelin, että mä kokeilen. Ne vaikuttaa ihan hirveän mukavilta jalassa. Joo, eli tällä setillä mä meinaan lähteä nyt sinne Frau Geroliin, jossa tää muotikirppis tapahtuma on. Joten tell me, mitä ootte mieltä tästä asusta. Hedo!